Joka tarttuu aseeseen, pelkää, mutta joka tarttuu kynään, hallitsee maailmaa. Hänellä on voima luoda ja voima tuhota. Tervetuloa, ystävä, tämän juhlalähetyksen pariin. Eli tämä on juhlalähetys, siis jokainen näistä on juhlalähetys. Tämä aihe tarinan voimasta tai sanan voimasta on mulle erityisen rakas, koska mä koen, että yksi elämän merkityksellisimpiä tai suuremmoisimpia asioita niin on kirjoittaa ja lukea kertomuksia, runoja ja tarinoita, siis saada kokea hyviä ja vaikuttavia tarinoita. Joten yritetään nyt seuraavaksi hieman paremmin ymmärtää sitä, että miksi tarinat tekee niin suuren vaikutuksen. Ja tässä ohjelmassa sitten pohditaan kaikenlaisia erilaisia kiinnostavia kysymyksiä, mutta vaan sillä ehdolla, että emme tiedä mistään mitään, sillä ihminen, joka uskoo tietävänsä, on tragedia. On monta kertaa käynyt niin, että lukee jotain tekstiä tai kuulee jonkun puheen, lukee jonkun runon, joka on tehnyt niin suuren vaikutuksen, että on jäänyt vaan sellainen valtava hiljaisuus, niin kuin suu auki, pitkään vaan hiljaa. Ja siinä hetkessä vaan tietää sen, että tässä on voimaa, että tämä kirjoitettu sana teki muhun näin suuren vaikutuksen. Ja se tuntuu itselle tärkeältä tavoitteelta onnistua puheella ja kirjoittamalla kertomaan jotain suuria ajatuksia tai suuria tunteita, tekemään jonkunlaisen vaikutuksen siinä kuulijassa tai lukijassa. Tarinat on runoissa, kertomuksissa, keskusteluissa, tragedioissa, sitaateissa, kaikkialla. Siis kaikki ne kertoo tarinaa, eli sitä, että miltä elämä tuntuu. Eli yritetään nyt määritellä tuo tarina niin, että se on pohjimmiltaan kuin kuvaus elämästä. Siis ikään kuin jotain, joka vain välittää jonkun elämän elämiseen liittyvän asian. Siis tarina kertoo joka kerta yhden tavan kokea elämää jossain tilanteessa. Niin, eli mikä sitten on tarinan voima, tai mihin se perustuu, että tarinalla on edes mitään voimaa, niin kaiken lähtökohta on se, että ihminen ymmärtää maailmaa tarinan kaltaisesti, siis katsoo maailmaa tarinasta käsin. Asian voi ehkä paremmin sanoa niin päin, että tarinat, joita luemme, kuulemme tai tunnemme sisällä, niin ne on nimeltään tarinoita nimenomaan siksi, että ne kuvaa elämää sellaisena kuin ihminen sen tuntee. Eli niin kuin elämä herättää meissä tunteita, niin sillä tavalla näytelmät, kertomukset ja runot tekee. Eli ne kertoo elämästä. Siis tarinat kertoo elämästä. Tunteet on siinä aina ytimessä. Eli jokaiselle meistä ihmisistä kaikki elämässä on aina pohjimmiltaan tarinaa, eli tunteita tai merkityksiä ja kokemuksia. Elämä on lopulta siis asioiden, tapahtumien, kokemista tunnetasolla, merkityksen ja kaiken tuntemista. Niin kuin elämä on tuntemista tai kokemista. Ja tarina sijoittaa sen, mitä haluaa sanoa, niin osaksi elämän näytelmää. Siis tämä kerrotun tarinan voima on helpompi ehkä hahmottaa näin. Jotta voi ymmärtää, siis todella ymmärtää sen, mitä joku yrittää kertoa, niin sen kerrotun asian täytyy tapahtua ikään kuin elämän tarinan näyttämöllä. Eli siinä elämän tai tarinanomaisessa näytöksessä, siis just siinä, mikä lopulta on se elämän tapahtumapaikka.
Että kun mikä tahansa asia on osa tarinaa, kerrotaan osana siis elämän näytelmää, niin sen voi ymmärtää silloin siis syvimmällä mahdollisella tasolla. Eli tarina esittää ajatuksensa niin, että se tapahtuu elämässä, eikä vaikka analysoitavissa tilastoissa tai numeroissa. Tarinan voima on siis just siinä, että se siirtää tietoa osana elämän näytelmää, joka on se elämän todellinen tapahtumapaikka. Sitten tehdään analyysejä, tilastoja, sopimuksia ja muuta, mutta kaiken lähtökohta on koko ajan yksittäisten ihmisten tunteet, niin kuin heidän tunnetason kokemus elämästä, jotka voi sitten kertoa toiselle tarinan muodossa niin kuin osana sitä elämän tapahtumapaikkaa. Nyt vielä yritän ehkä tiivistää tämän ajatuksen siitä, että miksi tarina on ainut keino todella ymmärtää, niin tarinan voima on siinä, että kuulija sijoittaa itsensä siihen näytökseen, jota siinä kuvaillaan. Ja elää siinä. Eli just siksi, että kykenee sijoittamaan itsensä sinne, niin kykenee sitten ymmärtämään sen. Eli ikään kuin tavoittaa sen, että miten kokisi itse sen kuvailun asian, jos olisi sen tarinan osapuolena, koska mielessään vähän niin kuin onkin. Samaistumisen tai jonkunlaisen niin kuin simuloinnin tai kuvittelemisen kautta. Ja niin hän sitten saavuttaa tunnetason ymmärryksen, niin kuin tulee vaikutetuksi. Ja tästä syystä historiallisesti ihmiset on siis aina siirtänyt tietoa, ymmärrystä, muistoja, kokemuksia ja kaikkea, niin kuin esimerkiksi myös hengellistä uskoaan, nimenomaan tarinoiden avulla, kertomalla tarinoita sen kuuluisan leirinuotion äärellä, kun mielikin on herkkänä. Tarinat, puhutut ja kirjoitetut asiat, ne muuttaa jotain meidän sisällä ja uudet ajatukset saattaa mullistaa elämän. Sitten ihan lopuksi vielä, että ihmisiin vaikuttaminen on yksi suuremmoisimmista asioista. Ehkä just siksi, että ihminen on niin tarvitseva olento. Siis myös hän, joka tahtoo toiselle hyvää ja auttaa häntä. Ihmisten auttaminenkin on merkityksellistä ehkä just siksi, että itsekin olemme tarvinneet apua ja rakastamme heitä, jotka meitä auttaa ja tahtoo meille hyvää, niin antaa anteeksi ja arvostaa meitä ihmisenä. Joten puheella, kirjoituksilla ja kaikella tavalla kerrotuilla tarinoilla on suuremmoisen tärkeä tehtävä. Olla oikeaan aikaan sanottu sana oikealle ihmiselle, niin olla se oivallus, joka saa hänen silmänsä hehkumaan, itkun vapautumaan ja hiljaisuuden osoittamaan sen muutoksen hänen sisimmässään. Miten suurenmoista tai merkityksellistä se on, että kun me saadaan kokea tätä elämää, kokea suuria tunteita, isoja merkityksiä, tragedioita myös, saan kokea onnellisia päiviä, kaipausta, rakkautta, menetystä, että me osattais kertoa niistä ja niistä kertomalla jollain tavalla sanoa ne oikeat sanat oikeaan aikaan jollekin ihmiselle. Sanat synnyttää tulkintoja ja rakentaa narratiiveja selittämään maailmaa. Ja käsitys maailmasta muodostaa ne puitteet mahdollisuuksille, mitä me näemme, ja motiivit valinnoille, joita teemme. Sana, se on lopulta se, mikä luo maailman, rakastaa ihmisiä, kantaa heidät aina kuolemaan saakka. Sanalla sanotut asiat, luvatut ja kielletyt.
Ihminen on asetettu maailmaan etsimään, kirjoittamaan löytämänsä tarinoihin, sitomaan se kylmiin väreisiin ja kyyneliin, huokauksiin ja hehkuviin silmiin.